Mä oon Eeli Ilomäki ja tervetuloa mukaan mun taiteilijahaastatteluun, missä mä menen haastattelemaan valokuvaaja Salla Vesa-Tikkasta. Mennään sisään. Täällä on ihan sairaan kylmä. Kiitos, että mä sain tulla haastattelemaan sua tänne. Ja haluaisitko sä, tai kyllähän sä haluat kertoa, että kuka sä oot, mitä sä teet? Joo, siis mä oon valokuvaaja Salla Vesa-Tikkanen. Siis mä oon erikoistunut oikeastaan tällä hetkellä dokumentaarisiin hääkuvauksiin ja sit mä teen boudoir-kuvauksia täällä mun studiolla. Ja teen työkseni myös perhe- ja yrityskuvauksia. Aika paljon kaikenlaista valokuvauksen kentällä, mutta ehkä just eniten niitä häitä. Mä oon niin kun opiskellut valokuvausta itse ennen kuin mä lähdin opiskelemaan mihinkään valokuvauskouluihin. Ja valokuvaustöitä aloin tekemään ennen kuin mä olin käynyt missään tavallaan alan kouluissa edes. Mutta mä oon siis, mun koulutustausta on semmoinen, että siis mulla on kaupan alan koulutus. Mä pääsin nuorempana opiskelemaan käsi- ja taideteolliseen. Mä oon ollut aina taiteellinen ja mä oon tykännyt kaikesta piirtämisestä ja kuvien tekemisestä käsin ja valokuvaamisestakin. Mutta sitten mä pääsin sinne käsi- ja taideteolliseen opiskelemaan, mutta sitten mä jotenkin orastin järkevöidyin ja sitten mä vaihoinkin kauppikseen. Sitten mä opiskelin siellä itselläni liiketalouden perustutkinnon. Ja sitten aikuisena vasta mä pääsin töihin valokuvauksen pariin. Ja mä tein niitä töitä. Ja oikeastaan sitten vasta mulla tuli semmoinen, että mä haluan opiskellakin valokuvausta tai taidetta. Sitten mä lähdin just sinne Muotsikkaan. Ja kun olin malttamaton, niin en malttanut hakea sinne ensin tutkintoa opiskelemaan, vaan menin suoraan sitten avoimen kautta. Mä en tiedä minkälainen tilanne nykyään siellä on, mutta silloin pääsi silleen, mun mielestä kiihettävän helposti ja nopeasti aloittaa avoimen kautta niitä kuvataiteilijan opintoja siellä opiskelee. Niitä sitten opiskelin ja sitten koska rakastan opiskelua ja uuden oppimista ja itseni kehittämistä, niin lähdin sitten vielä opiskelemaan vähän lisää kaupan alan korkeakouluun ja opiskelin IT-tradenomiksi vielä välissä itteni. Et nyt sitten, kun mä muutama vuosi sitten ryhdyin valokuvausyrittäjäksi sit ihan oikeasti, niin sit ehkä se oli sitten semmoinen, että jotenkin ehkä sille antoi sellaisen kimmokkeen, että mä nyt halusin lähteä sitten suorittamaan nämä mun ne Muotsikassa suoritetut opinnot niin sanotusti loppuun. Toi on varmaan aika monella valokuvaajalla, tai silleen kun ajattelee itseäkin media-alan puolesta, että ensin alkaa tekemään sitä hommaa ja sitten vasta ehkä alkaa opiskelemaan sitä. Että... Joo, ja musta tuntuu, että on just vähän semmoinen, että sitä on hyväkin tehdä ensin, että vähän tietää, että minkälaista se nyt valokuvaajan työ voi olla. Niinpä. Koska kuitenkin alalla on sen verran matalat palkat esimerkiksi, että rahan vuoksi ei kannata ryhtyä valokuvaajaksi tai taiteilijaksi. No tässä ollaan hyvin jo päästy alkuun, mutta otetaan kuitenkin lämmittelykysymys, minkä mä oon halunnut tänne laittaa. Mikä olisi sun unelmien kuvauspaikka, jos budjetti ja aikataulu ei olisi esteenä? Joo, no siis mähän kuvaisin mieluiten tuolla Ranskassa tai Italiassa sellaisia kunnon luksushäitä vanhoissa linnoissa ja villoissa ja sellaisissa hulppeissa paikoissa. Et suomalaisissa häissä ja suomalaisessa hääkulttuurissa niin se budjetti on yleensä aika sellainen minimaalinen ja rajattu. Se on hyvin erilaista täällä, mutta semmoista mä mielellään voisin tehdä oikeastaan. Että mä en keksi yhtään varsinaista projektia, mutta on semmoinen asia, että jos olisi se ihan rajaton budjetti, nyt sanotaan vaikka, että niille häille, niin ehdottomasti joku tommonen. Ja sitten kun mä jotenkin rakastan sitä upeata maisemaa ja sitten ihminen yhdistyy siihen maisemaan, niin jotenkin se on semmoinen
se inspiroi mua jollain tavalla tosi paljon, vaikka se on aika tavallaan tavallinenkin se niin kuin aihe. Mutta sitten jotenkin niin kuin, mä saan aina kylmät väreet, kun on niin kuin joku tosi upea paikka, joku tosi upea näköala tai joku tämmöinen, niin kyllä mä niissä mieluummin kuvaisin kuin vaikka nyt sitten täällä Suomen harmaudessa. Siis on Suomessakin upeita paikkoja toisaalta, mutta ehkä ne tuntuu vähän arkisilta. Sä olit jotain, mä stalkkasin sun IG:tä, niin sä olit Pariisissa, kun olit käynyt kuvaamassakin jotain. No viime vuonna mä pääsin Pariisiin kuvaamaan kollegan elopement-häitä sinne sitten, että oltiin pari päivää siellä kuvaamassa ja sitten siellä mä suunnittelin vähän etukäteen, että missä me kierretään, että missä on kivat kuvauspaikat. Sitten sitten kierrettiin siellä. Ja heillä oli ihan tavallaan tällainen, niin kuin simuloitiin se heidän hääaamun valmistautuminen ja kaikki tämmöinen. Että ainoastaan, että kun Pariisissa ja Ranskassa on vähän vaikea saada tällaisia niin kuin virallisia vihkiöitä paikalle, niin se oli vaan niin kuin sit muodollinen tämmöinen sormusten vaihto ja valojen luku sitten siellä Louvren maisemissa aamu 7 niin siellä 2, mutta ja minä 3 pyörin tietysti. Mutta siis oli tosi kaunis, oli mun mielestä se symbolinen seremonia siellä ja siis oli upeata kuvata kyllä siellä Pariisissa, että niin. Mun piti vakuuttaa ne siitä, että meidän pitää lähteä aamu 7 sinne Louvreen. Ja sekin oli jo vähän silleen niin kuin nippanappa silleen, että sinne alkoi tulla porukkaa kuvailemaan siis. Niin. Ja me ei oltu ainoa hääpari siellä. Niin. Mutta me oltiin kuitenkin ikana siellä. Se oli paras. Voin kuvitella, että säkin kun teet tätä yksin, niin koostuu monesta eri hommasta, mitä sä teet. Niin miten tämä näkyy sun arjessa ja työssä? No siis varmaan ehkä eniten just siinä, että ei voi keskittyä vaan ehkä siihen, mitä pääasiassa haluaisi tehdä, eli sitä valokuvausta ja kuvausten suunnittelua. Et sitähän mä niinku haluaisin tehdä, mutta kun sitten on pakko tehdä markkinointia, on pakko tehdä myyntityötä, on kaikki yrityksen juoksevat asiat, kirjanpidot, kaikki tämmöiset hommat, pakolliset, lain velvoittamat asiat. Ja sitten kun tämmöinen niin kuin kaikki nettisivujen rakentaminen, päivittäminen, ylläpitäminen, sähköpostit, kaikki asiakkaiden tapaamiset, mitä kaikkea, siis somen tekeminen, mikä on siis aivan... Mä aina yritän, mutta siis mulla ei todellakaan ole mitään järkevää somestrategiaa. Sitten kun tulee vähän liian kiireinen hetki, niin sitten se niinku oikeasti jää. Et sanotaan, että sinnekin pitäisi niinku koko ajan olla tekemässä jotain, että siellä osaisi jotain näkyvyyttä. Niin. Joo, kyllä sen huomaa, että semmoisina kuukausina, kun sen ehtii tekemään jotain, niin näkyvyys on ihan erilainen kuin sit se, että kun ehdit postaa jonkun yhden hassun postauksen sinne ja sitten joku pari hassua storia, niin kyllä se tipahtaa aika tehokkaasti siitä sitten. Mutta niinku kaikkeen ei kuitenkaan pysty silleen repeämään, että täytyy jotenkin yrittää priorisoida asioita ja siis vaatii aika paljon semmoista itsekuria ja organisointikykyä se, että saa kaiken niinku järkevästi hoidettua kuitenkin. Niin. Paljonko sulla, niinku, jos ajatellaan sun työpäivää tai viikkoa, niin menee tohon kaikkeen muuhun versus sit oikeasti siihen, että sä pääset niinku kuvaan? No, olisiko ehkä 20% kuvausta ja 80% on muuta. Et ihan hirveästi ei pääse niinku tekemään sitä omaa juttuaan. Niin. Ja editointi on sitten. Niin, tietenkin. Mä en maininnut sitä ja sit sekin vie niinku sit tosi paljon. Että koneella työskentelyä aika paljon. Tossa vähän sä sanoit, että sulla on enemmän niinku siinä suunnittelu- ja kuvausvaiheessa niinku se luot sen taiteen. Niin kuitenkin nykyään laitteistokin on tosi isossa osassa niinku tätä. Koetko sä kuitenkin, että taiteellinen näkemys on sitten tärkeämpää kuin se itse laitteisto? No siis musta ne on niinku molemmat tärkeitä asioita. Että tavallaan sit se hyvä laitteisto, niin se mahdollistaa paljon asioita. Niin että tavallaan toki
toki voi ottaa niin kuin tosi hienoja kuvia vaikka ihan digipokkari-kameralla. Ja sitten kun siinä on joku se ajatus siellä taustalla. Ja vaikka se, että miten se sitten esitetään se lopputulos, kun sekin voi olla, että jos tekee vaikka näyttelyn sitten niistä, niin siinä on joku juttu sitten siinä, vaikka siinä esillepanon tavassa tai jossain. Mutta ja miten se tarina koostetaan. Mutta mun mielestä ne niinku, että hyvä tekniikka on niinku mahdollista ja sitten myöskin se, että sen tekniikan ymmärtäminen, että kun ymmärtää, miten niitä asioita, miten sä käytät omia kameroita, miten ne toimii, miten valo toimii ja miten vaikka valaistuslaitteet toimii, niin se jättää semmoisen sitten rauhan sille mun luomistyölle, että mun ei tarvitse koko ajan miettiä, että miten tämä kamera toimii. Niinpä. Esimerkiksi. Tämän barometrin mukaan taiteilijat tekee paljon työtä yksin ja säkin teet paljon työtä, tai oikeastaan sä taidat tehdä kokonaan. Aika paljon. Joo. Ootko sä ikinä tehnyt yhteistyötä tuottajien tai projektikoordinaattorien kanssa vai onko se sä oot tavallaan sun oma tuottaja sit näissä hommissa? No siis, joissain häissähän mä katsoisin, että tämmöinen hääsuunnittelija niin on mun mielestä tietynlainen tuottaja. Kyllä se taitaa jo olla. Työskentely, niin mun mielestä se on ehkä, voisin kuvitella, että se on aika lähellä sitä, mitä olisi tuottajan kanssa työskentely. Et se on semmoinen, mistä mulla on kokemusta, mutta sitten on tietenkin myös semmoinen, että ollaan vaikka kollegaporukalla tuotettu yhdessä joku semmoinen stylattu kuvaus esimerkiksi. Niin niissähän me tavallaan itse sitten porukalla tuotetaan se homma ja sitten siihen kaikki osat paikalleen, etsitään kuvauspaikat ja vaatteet, etsitään ja mallit ja kaikki rekvisiihat ja mitä siinäkin tarvii sitten siihen kuvaukseen. Niin tavallaan ehkä tuossa mielessä mun mielestä semmoiset pienetkin prokkikset on semmoisia pieniä tuotantoja tavallaan. Niin. Ja sitten yhteistyöhön tietysti sitten just jotenkin vaikka häävaatevalmistajien kanssa tehdyt tämmöiset kuvaukset ja sitten no sitten häissä kuitenkin on aika paljon sit voi olla toimijoita silleen, että sielläkin on voi olla floristi, joka on tehnyt oman osansa. Sitten on häämekon valmistaja, pukujen valmistaja, meikkitaiteilija, hiukset on laihettu, joku hiustaiteilija on senkin voinut tehdä. Että vähän tällaisia, että toki niiden kanssa silleen hääpäivänä, et niin silleen yhteistyöhön teet tavallaan, että ne on kuitenkin jollain tavalla osallisena siihenkin, että mitä niissä mun hääkuvissa näkyy. Niinpä. Eli tavallaan sun työssä korostuu tämä monitaiteisuuden merkitys, missä tuossa barometrissa oli siitäkin, että se korostuu monella taiteilijalla. Niin paljon häissä esimerkiksi just floristit, onhan sekin taidetta, niin kuin kukka-asetelmat ja tämmöiset. Kyllä. Ja pukusuunnittelijat, pukumuotoilijat. Kyllä. Kaipaisitko sä tavallaan enemmän, mä en nyt myy itteeni omaa osaamista tässä, vaan tuottajan tukee sun työhön? Joo, siis kyllä mä mietin ja siis se olisi ihan varmasti asioita, missä voisi tuottajan tuki olla kiva. Et silleen, mä en nyt silleen ihan tarkasti tiedä, mikä sellainen tuottajan sellainen työnkuva voisi olla silleen, että jos sä nyt olisit vaikka managerina valokuvaajalle, mutta et kyllä on asioita, mitä mä ihan mielellään voisin silleen ulkoistaa taas keskittyäkseni sitten enemmän siihen olennaiseen. Tuossa barometrissä oli, että taiteilijat kaipaa tukea just tällaiseen rahoitukseen ja hallinnon hoitamiseen. Ja se olisi varmaan just olisi sullakin se, että pääsisit luomaan enemmän sitä taidetta. Joo. Ja sitten tuottaja voisi hoitaa siellä taustalla kaikki nämä laskutukset. Joo, kyllä. Toi olisi ihan kova juttu. Ja sitten yksi, mikä se olisi just tavallaan, että siis mä kaipaisin apua just, jos mä olisin rikas, niin mä siis ulkoistasin saman tien mun myynnin ja mun somen. Et ne on mulle sellaisia tosi sellaisia, että ne vie ihan kohtuuttomasti mun energiaa. Niin että ne lähti sen ulkoistukseen ihan saman tien.
Tätä me tuossa sivuutettiinkin jo alussa, että valokuvaajaksi ei kannata lähteä tulojen takia. Niin koetko, että taiteilijan työstä saatavat tulot on riittäviä suhteessa tehtyyn työhön? No siis ne on liian pieniä, että selvästi tämä ala on se on vähän semmoisessa palkkakuopassa ja se tulee olemaan niin kauan kuin tavallaan, kunnes asenteet muuttuu. Ja epäilen, että ei hirveän nopeasti Niinpä. Tällaista muutosta ole nähtävissä. Mutta siis tavallaan silleen itse olen hyvässä tilanteessa, että pystyn kuitenkin tällä hetkellä työtä tekemään ja saamaan sen verran sitä elantoa sillä, että pystyn jatkaa vielä hommia. Ja esimerkiksi pitää tätä studiota, mikä ei ole itsestään selvää, tämmöinen iso studio. Ja hienolla alueella. Joo. Katsojille tiedoksi, että me olemme nyt Lahden Hennalan kasarmialueella. Kyllä, tämä on historiallinen rakennus. Tämä on 1900-luvun alussa rakennettu rakennus ja nämä on suojeltuja rakennuksia. Mutta joo, saa miettiä, että pitää tehdä oikeasti sit se raha jostain. Niinpä. Pitää keksiä. Taiteilijat ei saa selvästikään rahaa tarpeeksi, muuttakaa tilanne. Tässä barometrissa taiteilijat arvioi alan tulevaisuutta aika moninaisesti, niin miltä sun näkemyksen mukaan nyt valokuvauksen tulevaisuus näyttää? No mun mielestä valokuvauksen tulevaisuus näyttää hyvältä, että vaikka on tekoälyä ja kaikenlaisia uusia innovaatioita, mitkä tavallaan voisi luoda kuvia, mutta ei se tekoäly mene kuvaamaan ihmisiä, Niinpä. Ei se mene kuvaamaan häitä. Ja se on hyvä apuväline, mutta se on työväline puhtaasti mun näkökulmastani. Ja sitten taas, jos miettii sitä, että kamera on nykyään lähes kaikilla. Jokaisella on kamera puhelimessa ja se on vielä yleensä niin hyvä, että se ei pikseleillä kilpailee jo ihan järkkärikameroiden kanssa. Niin siis, mutta valokuvaajalla on se oma näkemys. Se tuo sen oman taiteellisen näkemyksen niihin kuviin. Et kuka tahansa voi kuitenkin sitten räpsiä kuvia kameralla, mutta sitten kuitenkin että valokuvaaja tai valokuvataiteilija, niin se kuitenkin aina se koko ajan aattelee, mitä se tekee. Silloin joku visio se on suunnitellut ennen kuin se menee kuvaamaan, niin kaikkea mun mielestä tollaista tavallaan, että ei sitä oikein sitä mun mielestä pysty korvaamaan kuitenkaan millään. Et mun mielestä siinä mielessä, että on valokuvalla on ihan mun mielestä valoisa tulevaisuuden näkymät. Mulla ei ole sulle enää mitään muuta kuin, että haluat sä vielä antaa joku pienet neuvot ihmisille, ketkä haluaisi ammattivalokuvaajaksi? Joo, siis valokuvaajan ammatti on ihana ammatti. Ja jos nyt harkitset valokuvaajaksi ryhtymistä, niin opiskele asioita, harjoittele käyttää kameraa, harjoittele tekniikka kunnolla ennen kuin tavallaan lähdet roiskimaan joka paikkaan sillä kameralla. Et kun sä harjoittelet kameran tekniikan, opettelet ymmärtämään valoa, miten se toimii, niin siinä on hyvät lähtökohdat lähteä liikenteeseen. Ja myöskin, että arvosta työtäsi, hinnoittele työsi oikein, älä polje alan hintoja. Muutenkin alalla on alhaiset hinnat. Kaikkien pitäisi nostaa pikkusen hintoja. Se palvelisi joka ikistä valokuvaajaa. Niin. Se arvosta työtä ja sun omaa aikaa. Kyllä, siinä kuulitte. Kiitos paljon sulle tästä ajasta. Kiitos, että mä sain tulla tänne sun studiolle. Ja kiitos, kun katsoit. Tykkää ja tilaa, riippuen mihin tää nyt meneekään sitten. Kiitos.